Voisi tietysti alkuun varmaan käydä läpi sitä, että koska mä aloitin, eli 9.2.2005 menin Kantelistadissa lavalla ja varmaan jonkun saman jutun kerron tänäänkin vielä, ainakin oman nimeni, jos se muuta. Ja muuta meidän sitten kertoa sillä juttuja vähän yleisen mukaan ja vähän ehkä koittaa kuitenkin vältellä ehkä tuommoisia niin ihan jämävitsejä, että okay. ei semmoisia, että ehkä semmoisia. Mutta jos sulla on siis ihan mikä vaan kysymys, niin kerro vaan, koska mä oon jo varautunut siihen, että mulla on tässä tämä aika, mitä meillä on 3 minuuttia, niin voidaan ihan hyvin käydä kaikki asiat läpi, vaikka siitä, miten mä rakennan settiä, koska mähän teen sillä tavalla, että mä havainnoin arkea ja sitten mä teen jopa unista juttuja. Mä on semmoinen juttu, että mä oon nähnyt sitä unta, sitten kun mä heräsin, niin mä ajattelin, että se oli hauska uni, mä tein sitä juttu, mä menin sen lavalle, ei toiminut. Mutta mä oon tehnyt juttuja unista. Mutta jos mä otan kerran olin uimahallissa, tiedätkö, jos sä oot uimassa, sä ajattelet, että sä oot poikittain, niin aivon on pakko toimia eri lailla. Että jos sä ajattelet, että sä ihan päällä, mä olin selkeä, mä ajattelin, että näyttää niin päällään tehty juttu. Ja sitten mä koitin sitä, niin se ei toiminut. Mutta nämä jutut, mitä mä nyt tänään teen, niin ne saattaa tänään toimia. Mutta sä voit kysyä niistä, että ootko tehnyt uiden juttua, tai ootko koskaan tehnyt semmoista juttua helikopterista, mistä sä oot nähnyt unta. Koska se olisi aika hyvä, että se on haastattelussa, sä kysyt suoraan semmoisen kysymyksen, mihin mulla olisi vastaus. Mut jos sä vaikka kysyt semmoista, että ootko koskaan tehnyt juttua giraffista, joka pelaa dominoa, niin mulla ei ole. Mulla ei ole tätä vastausta, niin se on niinku, se vaan tässä, että pitääkö mun nyt valehdella? Mut sovitaanko, että mä otan tähän tuon alkuspiikin. Niin, tai sitten mä voin tehdä se, koska mä oon kuitenkin varautunut siihen, että mä puhun tässä koko ajan. Joo, niin okay. Mä voin tässä semmoinen alkuspiikin, että käy ja sitten, nyt Mika, ole hyvä, sulla oli jotain kysyttävää. Ja nyt kysyt sen uintijutun.